Moikka. Täällä työmaalla on sitä. Nuo vielä tosta nyt sitten, mitä sai kaadettua, niin tohon kasaan. Eiköhän siinä sitten ollut tälle päivälle. Mä oon tullut meinaan tuolta ton koivun tyköä, mikä on siis ton risukasan tällä puolella. Aika lailla varmaan puolesvälissä nyt olen tätä. Hyvinkin puolesvälissä kyllä. Tää on nyt tota... Onko tää nyt neljäs vai viides kerta, kun mä olen täällä, että se mitä mä olin toissapäivänä, niin ei pystynyt olemaan kuin jonkun tunnin, se oli niin huono keli, niin en mä sitten viittinyt kauempaa olla. Nyt tässä on ollut vähän helpompi kohta, että tossa oli, niin kuin, tossa oli aika kauhea. Siinä oli tuota kuusta niin paljon. Se on helpompaa, jos ei ole kuin pelkkää tuota pajua, koivua ja leppää. Toi kuusi on sellaista turrikkaa, kun ne on tollaisia noin. On ikävä kyllä. Kommenteissa joku kirjoitti, että noi risut voisi ihan hyvin jättää tänne ojaakin. Että on kuulemma jättänyt, mutta... Meillä on ainakin täällä vähän sellainen sanonta, että minkä taakse ei jättää, niin sen edestään löytää. Että jos ton määrän noita risuja tänne ojaa jättäisi, niin ei nehän mätänisi tänne ja sitten tää olisi kohta tukossa vielä enemmän, mitä tää nyt on. Et jäähän tänne tätä väkisinkin, ei täältä kaikkea tätä millään viitti mättää pois. Ja sitten jää noita kiinni. Mutta kyllä meillä on se periaate ollut, että ei oji ei jätetä, että ainakin suurin osa pitää kerätä pois. Ei se ojan kaivaminenkaan sitten nyt niin mukavaa hommaa ole. Vaikka nyt sitten toi ara olisikin, että ei tarvitsisi edes ketään vierasta pyytää. Mukava täällä on kyllä olla tätä tekemässä, että siinä ei ole mitään, mutta kyllähän tää vähän... Tää ei varmaan nyt niitä kaikista helpoimpia paikkoja ole aloittaa tätä hommaa, että kun tässä tarvitsee niin kuin täällä oja täältä osa silleen, että täällä ojassa menee ja sitten olla tuolla penkalla ja toisella penkalla. Ja kun tätä kun ei ole tehnyt, niin se on vähän sitten sellaista, että ei aina tiedä, että mikä risu on. Mistäkin suunnasta se helpoin sitten ottaa. Ja sitten kun tosiaan nämä kuuset, kun täällä on tällaista näin, niin kun ei sinne sitten edes näe, että pitää sitten käydä yrittää vähän käsin tästä näin, että näkisi, että minkälaista siellä on, kun ei nyt ihan viittisi summan mutikassakaan lasettaa. Että voisi sitten varmaan nyt helpompiakin paikkoja olla tämän homman opettelu, mutta on tässä toisaalta se hyvä puoli, että mun ei tarvitse sitten silleen varoa mitään, että noi on nyt niin paljon isoja sitten, mitä tänne on tarkoitus jäädä, että
ne kyllä sitten näkee eroa, että ei niihin sitten huido sillä terällä. Yhden männyn mä täällä, tai siis on tässä nyt ollut mäntyjä muutama muukin, mutta kamala huonoja sellaisia latvapoikkinaisia, niin en sitten ole jättänyt, mutta tossa nyt on, mutta ei toikaan kyllä mikään kaksinen ole, kun se on ollut täällä. Ja olikos tässä jossain sitten, tossa oli toi toinen. Mut sekin kyllä taitaa olla vähän niin huono, että tuleeko tollasesta mitään. Kannattaako niitä edes alkaa siirtää? Täytyy nyt katsoa. Niin silleen tää on ollut kyllä hyvä paikka opetella, että kun tässä ei tarvitse sitä ajatella, että mitä puita jätetään ja mitä ei. Että tuolla on aina toi yksi koivu, minkä mä merkkasin, että sen mä jätän, mutta eipä tässä nyt sitten ainakaan tähän mennessä ole oikein niitä muita ollut, että mitä. Ja tossakin on tuolla, mikä on tuolla puolella penkkaa, noin kaksi koivua, niin ne tarvitsisi kyllä varmaan kaataa pois, kun sitten tällä puolella on heti tässä nämä kaksi. Ja näistäkin voi olla, että toi pienempi varmaan pitäisi kaataa. Et jäisi vaan tää yksi. Ja täällä samaten sitten niin toi jos jättää, mikä on tällä puolella ja ton toisen tuolta, niin sen kaatas pois. Mut ne nyt on sitten kyllä jo moottorisaha hommia, että näin mä oon ymmärtänyt, että tolle raivaussahalle liian paksua kyllä. Tässä ei olekaan kuusia sit juuri ollenkaan, että siinä on vaan tota pajukkoa. Sitten tosta taas alkaa tota, missä on tota kuusentainta ja hirveästi. Nämä nythän täältä tarvitsee sitten, ja tietysti noi koivutkin, niin mitä tänne jää, niin sitten karsia noita laoksia. Ne ei voi tulla tänne pellon päälle tolleen. Mä kerään nyt vielä mitä tossa mulla on, noi kaadetut, ja sitten mä lähden tonne pihaan, niin katsotaanpas mitä siellä on tapahtunut. Vai onko mitään? Täälläkin saatu aikaiseksi vaikka mitä. Yksi puunuri. Ja sulla on se radio päällä siellä.
valittaa siitä pian. Tää oli vähän niin lähellä täällä tätä sallia. Se oli kyllä hyvä saada pois. Valmiiksi metrin pätkiä tehty. Helpompihan se on viedä pois, kun ne on. Helpompi viedä pois, kun ne on pätkitty. Pätkitty on nyt sitten niin saman tien. Nyt vaan joutuu sitten tästä siivoamaan vähän, kun nämä kaikki rojut näkyy täältä. Katsotaan, onko täällä mitään muuta tapahtunut. Jaha, näyttää oleva. Täältä on nyt ne, mistä mä puhuin, että pitäisi niitä. Ne kuuset hävittää sitten. Että tähän olisi jäänyt vaan toi yksi, mutta siihen on jäänytkin nyt vielä toinenkin sitten. No, onhan se kyllä nyt paljon siistimpi. Ja toi koivukin on jäänyt. No, täytyy vesuroida se. Huomattavasti siistimmän näköistä nyt. Ja mun käsittääkseni niin täällä kyllä piti tapahtua yksi toinenkin homma vielä. Tai kolmas siis. Joku huomas muistuttaa, että linnunpöntöt olisi hyvä ottaa pois sieltä puusta ennen kuin niitä puita kaataa. Ja ne on nyt otettu, että ne on tossa. Muistatte varmaan, että meiltähän, koska se nyt oli viime vuonna jossain vaiheessa, niin täältä tää yksi koivu katkesi. No nyt se toteemi on sitten siitä kaadettu loputkin. Mä toivoin, että tähän jäisi tällainen kanto. Niin on siihen jätetty se. Mä oon vähän suunnitellut, että nämä betonirenkaat, mitkä tässä on, niin nämä pitäisi oikeastaan täältä viedä pois. Ei nää tähänkään. Paljastetaan nyt teille sellainenkin suunnitelma mitä, tai ajatus, mikä mulla on. Siellä jossain taitaa mennä hanhia vai mitä. Joku rääkyminen siellä kuitenkin kuuluu. Tällaista on nyt niin kuin tässä tänään ei tapahtunut. Mutta mä nyt näytän, vähän päivitetään saman tien enemmänkin tätä, näistä tapahtumista, niin eilenä niin sitten Timo sai pätkittyä täältä ja karsittua. Mikä täällä oli tämä kaatunut koivu? Mitä on nyt täältä? Täältä edistynyt tämän verran. Risut on siellä nätissä kasassa jo ja me saa raktorin vietyä vekejä. Nyt sitten pitäisi täältä nää kerätä.
aika lahojahan nää on, mutta eikö ne sitten jonkun verran polttopuuta kuitenkin tuu. Ainakin paremman puutteessa menee polttaa, jollei muuta. Tämmöstä. Onko siinä ollut? Onko pessä? En tiedä. Tämmöstä. Mä menen seuraavaksi käymään tuolla navetalla päivätarkin. Ja jos sen jälkeen, niin sitten lähtis käymään sillä riistakameralla. Niin vaihdan sinne sen muistikortin ja katsotaan. Voi vaikka kuvatakin, jos siellä on jotain kuvattavaa. Se on ollut jotain liikettä. Niin sitten aikanaan tulee riistakameran videot, jos siellä jotain on. Ei ole vielä kaikki lumet sulannut. Tässä, missä tästä oli silloinkin reilusti, niin on täällä vieläkin. Tässähän nämä mun jäljet meni. Jotenkin tässä on sellainen kohta, että lunta vielä piisaa. Päästään tuonne vähän vanhemman mettän puolelle, niin ei siellä ole enää mitään. Siinähän se mun kamera nyt olisi. Onkos tossa niinku vähän joku käynyt kynsimässä? Tuolla on ainakin kaivettu ihan kauheasti. Ei tässä ollut näitä hiekkoja silloin. Siinä on joku sulkkakin. Monttua on. Joo, tossa on liikettä. Ihan selvästi. Noin kauheasti kaivettu. Kyllä mä nyt taidan vaihtaa ton luolanni seurantaa. Se onnistuu hyvin helposti tästä, kun kameran vaan kääntää. Mä sitten laitan sen tohon puun. Mä vähän näyttää nyt, että toi olisi se, mikä missä on liike. No, se selviää meille, kun tutkitaan muistikortti tuosta kamerasta. Tuohon nyt on kameran laitoin. Se vähän kuvaa polkuakin sitten, mikä tuosta menee. Ja tuollahan toi nyt sitten on. Mielenkiintoista. Täytyy sitten tälle se siirtää, jos tässä nyt olisi, mutta kyllä minun mielestä nyt näyttää, että toi on se, missä on liikettä. Tässä huomasin, että tuolla on tainnut jonkun linnunpesä. No. Eikä se siitä sitten selviä, että onko täällä mitään liikettä vai ei. Mutta tässä kivellä on kyllä varmaan joku käynyt vähän
kynsimässä. Ja sammaleet saanut joo. Palaamme sitten riistakameran videon merkeissä seuraavan kerran, jos oltiin jotain kuvattua saada. Tänne taas sitten viikon päästä. Ei muuta kuin moikkaa.